Morjens! No niin, ja tässä jaksossa sitten tehdään kartioita. Kartioita. Tai itse asiassa yksi kartio, ja tehdään se nyt ihan oikein huolella. Sitten ennen kuin aloitetaan sen kartion kanssa, niin yksi kommentti edellisessä videossa mainitsi siitä, että se tanko, mitä mä käytin tuon sormin suoruuden mittaamiseen, niin se roikkuu. Joo, se roikkuu. Toden totta se roikkuu. Kyseinen kommentti oli varsin oikeassa. No, mutta tästä mä ajattelin sitten, että okei. Mitäs sitten tästä roikkumisesta? Että jos meillä on kaksi tankoa, jotka on täsmälleen yhtä pitkiä, täsmälleen yhtä paksuja ja tehty samasta materiaalista, mutta niissä on yksi pieni ero. Toinen on karkaistu kovaksi ja toinen on vielä pehmeä. Sitä ei ole karkaistu. No, kysymys kuuluu, kumpi roikkuu enemmän? No, tähän mä vastaan myöhemmin sitten tällä videolla, mutta mennään nyt ensin siihen kartion tekemiseen ja katsotaan, että miten näitä kartioita ylipäätään sormissa voi tehdä. No niin. No, niitä kartioita voi tämmöisessä sormissa periaatteessa tehdä kolmella eri tavalla. Ensimmäinen on se, että jos sattuu, että sormissa on niin sanottu kartiolisälaite, joka on semmoinen tuonne kelkan takapuolella laitettu aparaatti, joka liikuttaa kelkkaa sen mukaan, että kun kelkka etenee tuonne päin, niin sitten se samalla liikkuu sivusuunnassa. Semmoinen lisälaite on olemassa, se on aika monessa sormissa, varsinkin paremmasta löytyy. Tässä ei ole sitä. Toinen mahdollisuus on laittaa se työkappale kärkien väliin ja siirtää pölkkää sivuun, niin että saadaan sillä tavalla vinoon se kappale niin, että siihen tulee sitten kartio. Nämä kaksi tapaa on hyviä siinä mielessä, että siinä voi hyödyntää niin kuin konesyöttöä, jolloin tämä työstöjälki on aika hyvä. Sitten se kolmas tapa, jota me tänään käytetään, on se, että laitetaan tämä huippukelkka johonkin kulmaan, niin että saadaan sitten se kartio aikaiseksi. Okei. Sitten se kulman asettelu. Siinä kartiolisälaitteessa kulma-asettelu, siinä on ihan oma tekniikkansa ja mä en siihen puutu millään tavalla, kun eihän mulla semmoista edes ole. Kärkien välissä taas on aritmetiikkaa, eli siinä joutuu käyttämään sinifunktio käsittääkseni sen kartion asettamiseen. Sen voi toki asettaa myöskin kellottamalla paikalleen, mutta se on mielenkiintoinen operaatio. Kolmas tapa, jota me tänään käytetään, on kopioida kartio. Silloin jos on olemassa kartio, josta halutaan kopio, niin tämä on nyt sitten oikeasti aika hyvä tapa.
Se on myöskin sellainen tapa, joka onnistuu ihan edullisissakin sorveissa, jos siinä vaan on huippukelkka siis. Me kopioidaan tänään, mulla on tässä tämmönen Calvine, tää on aika hyvä laatuinen ilmeisesti Micronin tekemä suomalainen Calvine. Ja mä laitan tän niin syvälle tonne pakkaan, että sori, mulla saattaa olla kädet edessä tässä. Mä laitan sen niin syvälle sinne pakkaan, että ne hampaat ei osu leukoihin. Tossa osuu, tossa ei. Okei. Sitten vähän pyöritetään, että saadaan se varmasti kohtuudella ainakin keskelle. No niin, se on siellä. Nyt vaan oletetaan, että se on suorassa. Sitten seuraava operaatio on laittaa siihen mittakello. Ja nyt tää jälleen kerran, niin tämmöisen kartion mittaaminen kellolla edellyttää, että tuo mittapiste on keskilinjalla. Jos se on yli tai alle, niin ne mittaustulokset on täyttä potaskaa. Nyt täytyy vähän katsoa se suunnilleen jo alun perin paikalleen sinne. Mä saan sen. Tää ei vielä ole se varsinainen asettelu. Okei, se on nyt suunnilleen siinä. Mulla on täällä mittapala, tämä kuuluisa. Ja nyt kun mä väännän tätä varovasti näin, niin se ei muuta pystysuunnassa ollenkaan. Ja mä voin tällä sekata se keskilinja. No, se osui jostain kumman syystä laakista paikalle. No, näinkin voi joskus käydä. Sitten mä laitan tän niin, että se on suurin piirtein kohti suorassa tuohon työkappaleeseen nähden. Ja nyt mä haluan katsoa täältä vähän etsimästä, että joo, teillähän näkyy hyvin tää kello. Ja se laitetaan sitten se kello siihen. Jaha, ja sen jälkeen sitten löysätäänkin näitä. Mulla on tämmönen näin pieni avain tämän huippukelkan löysäämiseen ja isompaa ei kannata käyttää, koska näitä pultteja, joilla tää lukitaan, niin ei todellakaan laiteta momenttiin. Näitä ei laiteta kireelle. No niin, ne on nyt löysätty. Ja tää kelkkahan liikkuu nyt näin. Laitetaan se suunnilleen oikeaan kulmaan ihan ensin. Ja sen jälkeen huippukelkkaa. Täytyy katsoa, että tää on mahdollisimman herkkäliikkeinen nyt. Tää on, joo, justiin. Se on suunnilleen tuossa tuo. Mä laitan tätä hiukan nalkkiin niin, ettei se pyöri ihan sikana. No nythän nähdään, että tää viisarihan ei pysy ollenkaan aloillaan. Mä voin laittaa sitä vielä vähän enemmän tonne päin. No. Eli tää on niin kuin tästä päästä, eli kun mä menen tänne päin, niin se tulee irti siitä pinnasta. Eli tää kulma on liian jyrkkä tässä kelkassa. Sitä sitten vaan naputellaan vähän. No. Kyllä mä joudun vielä vähän kiristää sitä, ettei se vaan vahingossa vähän irti siitä. Tää on vieläkin. Mä otan täältä oikein tämmösen kolkuttimen. Laitetaan ton verran sitä pieleen. Tää on vähän tämmönen operaatio, että tätä nyt hissataan ees sun taas sun. Laitetaan se puoleen väliin tosta. No. Tää edelleenkin aika
siirrän sitä vielä vähän eteenpäin. Ja tätä toistetaan niin kauan aikaa, että tämä neula pysyy paikallaan. Yksi asia, mikä unohtui. Sori. Tässä on tärkeää se, että nyt kun tätä pyöritetään, tää onkin näköjään aika helkkari hyvin paikalla, mutta täältä se ei kyllä ole paikallaan. Eli mistä kohtaa... No onhan täällä pientä. Joo, eli mistä kohtaa mitataan tuota liikettä? Mitataan itse asiassa suurin piirtein puolesta välistä. Silloin saadaan tarkin tulos. Täysin tarkkahan se ei ole. No niin. No nyt mä siirrän tätä kelkkaa. Kelkka muuten ehkä. Ja kannattaakin lukita johonkin. No tää on nyt mulla ulkona täältä. Mä siirrän tän tätä. Näin. Se ehkä kannattaisi lukita tuohon. Siis kelkkalukkoon niin, että sitä ei pääse siirtämään. Huippukelkkaa siirretään tässä. Ja laitetaan se noin ja sitten katsotaan vähän missä mennään. Nimittäin se huippukelkkahan siirtyy kun... Tai... Mitäs varten se... Tuossa kohtaa vetäs... Niin kuin se tuli irti siitä pinnasta. Täytyy olla riittävän syvällä. No, okei. Se ei ole vielä. Tässä on ihan selkeästi vielä jotain tehtävissä. Onko se nyt tuohon suuntaan sitten? Se on vieläkin liian jyrkkä. Vieläkin on liian jyrkkä. Vieläkin. Ja vieläkin. Vieläkin on liian jyrkkä. Ollaan jo... No ei tää nyt oo todellakaan vieläkään kovin. No niin, katsotaan joko... Ei. Hetkinen. Nyt mentiin jo päinvastaiseen suuntaan, niin näyttää siltä. Se oli siinä... Joo. Eli nyt täytyy toisesta suunnasta naputtaa sitä. No nythän se. Kyllä se oli... Katsotaan tuolta. Okei. Mä siirrän tätä vähän aina kerrassaan ja naputan ja katsotaan sitten aina. Noniin. Alkaako ole? On siinä vieläkin 0,1 milliä. Tällä jos nyt tekis kartio, niin huono tulisi. Aha. Nyt on muuten tosi lähellä. Mäpä siirrän ton neulan sille, että jopa minä näen sen. Tuo vaikka. Tässä ei enää muuten paljon oo tätä heittoa. Siirretään tästä tää tuohon 20. Noin. Mä löysään täältä tätä. Niin tässä. Noin.
Tää on niinku tosi pienestä kiinni nyt sitten tää loppupää, että nyt siinä on vielä liikaa. Tähän tulee jonkinnäköinen tuntuma, kun tätä tekee, että minkä verran sitä pitää naputtaa, että se liike pienenee. Taitaa olla noinkin paljon kuin tarvitaan. Jaha. Alkaako ole? Just mä näen sen. Se on muuten siinä. Se on 100 sisällä. Nyt mä kiristän tämän kelkan lopullisesti paikalleen. Ja tässä ei jälleen kerran niin pidä käyttää kovin paljon voimaa. Nyt siinä on Morse 2. Katsotaan vielä tätä. Joo. Kyllä. Siinä on nyt Morse 2 kulma tässä huippukelkassa. Tämän jälkeen kun me sorvataan sillä jotakin, niin siihen tulee, jos me käytetään vain huippukelkkaa tähän sorvaamiseen, niin siihen tulee aina Morse 2 kartio. Tai siis ei suinkaan Morse 2 kartio, vaan siihen tulee tämä kartio. No tää nyt on periaatteessa Morse 2, mutta eihän se nyt täysin tarkka ole. Sitten tämä hieno kalvain pois sieltä. Missä helkkarissa tää nyt on? Nyt sitten tehdään Morse 2 kartio. Otetaan riittävästi materiaalia tai riittävän hyvä materiaali. Tässä voisi olla tää riittävän pitkä. On. Tää on taas tää meidän työkappale, jota me on tässä jonkun aikaa tehty. Mä laitan sen nyt tänne näin. No. Vielä kerran yksi varmistus, että siinä nyt varmasti on riittävästi meillä. Kyllä, siitä Morse 2 kartio saadaan. Joo, no. Tässähän on semmonen juju, että nythän tää kartio on sitten, kun se tulee, niin se on näin päin siellä. Eli näin päin. Ei näin päin, vaan näin päin. Ja tämmönen Morse-kartiohan tarvitsee tänne kielen ja sitten siinä on toi kartion osuus. Ja nyt voitaisiin ensin vaikka tehdä toi kieli siihen. Kielenpätkä. Joo. No mä vaihdan vähän kamerakulmia tässä ja muuta ja asettelen terät paikalle. Okei, no ensimmäisenä nyt tähän mä sorvaan sen kielen paikan. Siis tämmöisessä Morse-kartiossa on aina kieli. Joo. Se on noin 13 milliä halkasijalta ja tässä taitaa olla. Ja tämähän ei ole kauhean tarkka, se vaan pitää olla pienempi kuin se kartion loppupää. Tää on noin 14 milliä, ei kun 20. 24 on tämä ja 13 pitäisi olla. Siitä pitää 10 milliä ainakin ottaa pois. Okei, lähdetään ottaa milli kerrallaan. Kokeillaan millin siivua tosta. Saa nähdä miten tää toimii.
Hitataan välillä sitä. Se muuten taisi taipua vähän siinä välissä, mä huomasin. Tässä on aika kovat leikkuuvoimat meinaan. No se on nyt 19 suurin piirtein. Jaha, 19, vielä 6 milliä ainakin pois. No, siitä lähtee. Hitataanpas välillä sitä. Okei. 14,4. No jos otetaan, se kielihän saa olla kapeampi, mutta ei yhtään liian leveä. Otetaan siitä 1,5 milliä ja sitten se on sillä selvä. Sen jälkeen meillä on kielen paikka valmiina. Kieli valmis. Katsotaan vähän, että mitä me saatiin sinne tämä. Se on pikkasen auki 13 milli, mikä on ihan jees. Eli tämähän on nyt niin kun tässä on tämmönen morse, niin tää on tää osuus tästä, tää kielenpätkä. Se on aika hyvällä kohdalla. Nyt tietenkin kannattaa noin reunat ehkä hoitaa tässä vaiheessa. Hoidetaan reunat. Mä vaihdan tähän vähän toisen tyyppisen palan. Tuossa on aika hyvä siihen hommaan. Rikotaan tuo pääreuna tuosta. Okei. Tähän ei kovin kummaa tarvi. No siinä. Noin. Siinä on nyt siinä on mielenkiintoisia purseita, mutta me ei nyt niihin. Ne me hoidetaan sitten kohta. No nyt seuraavaksi me palataan takaisin tähän terään. Tähän näin. Otetaan tää VNMG uudelleen tähän. Tässä on nyt seuraava homma on sitten asetella. No siis tässä on tää morsekartio nyt. Niin tässä on tätä kartioa tommonen matka. Ja mä haluan vetää tämän työkappaleen ulkomitan tuohon mittaan, mikä on tää kaiken ulomaisin täältä. Niin että se on itse asiassa helppo mitata tästä. Eli mä vedän sen sinne asti, jolloin eli siis tämän työkappaleen ulkopinnan, jolloin siis tämmöistä suoraa pintaa on niinku huomattavasti helpompi sorvata kuin tuommoista kartioa. No niinku se vaatii vähemmän työtä kuin siinä voi käyttää konesyöttöä. Ja tää näyttäisi olevan aika tarkasti 18 milliä tässä tapauksessa. Eli me tehdään tosta 18 milliä, mutta kuinka pitkältä matkalta. Ja nyt tää on niin kun, mun täytyy taas asetella vähän tässä asioita. Pieni hetki. Tästä vähän ulos tuolta ja nyt mä laitan tän. Tää on mahdollisimman empiirinen tapa hoitaa tää. Mutta joo, me mennään hyvinkin lähelle leukoja.
Nämä oli kyllä niin kuin nippanappa, että oliko meillä riittävästi työtilaa tässä. No siinä on riittävästi. Niin kauan aikaa kun siinä on riittävästi työtilaa. Ja nyt me laitetaan kärryn pysäytin tähän kohtaan. Täällä on tää, joka pysäyttää tän. Noin. Se ei mene tuosta pisteestä enää eteenpäin. Tämähän oli 25 millistä tavaraa muistaakseni. Sekin me voidaan nyt mitata, jos mä vaan löydän mun mauseriin jostakin. Joo, muuten mausereiksihan näitä sanotaan sen takia, kun 25 millistä se on. Niin kun sen niminen työntömitta on olemassa. Se on työntömittamerkki ihan. Siis 18 milliä. Nyt mä kyllä laitan vähän vauhtia tähän syöttöön sitten. Katsotaan nyt, jos mä otan millin kerrallaan tällä syötöllä. Tää on nyt tosi... Katsotaan nyt kun meidän käy. Ihan hyvin toimii, hieno homma. Menee puolta nopeammin vaan, se on hyvä. Ja siinä on semmonenkin juttu, eli tämmönen, jos se rupeaa värisemään, niin syöttöä lisäämällä yleensä saa värinät loppumaan. Ja tämän pinnon ei edelleenkään tarvi olla mikään hirmu hieno. Tässä riittää ihan vaikka minkä näköinen rouheinen. Ai että nyt poltti lastu. Jalka. Au. Mä tippu tommonen lastu mun paljaan jalan päälle. Jihuu. Olisi ehkä syytä vielä 1 milli pois ja sitten mitataan. Ei kun mitataan nyt. Tää on ehkä syytä mitata nyt. Mä tässä vielä mittaan tätä alkuperäistä. Tää oli 18 hyvinkin tarkasti. Tää on varmaan nyt joku 19. No se on itse asiassa 20. 2 milliä vielä pois. No okei. Sitten otetaan 2 milliä pois siitä. No, tää on nimittäin tämä halkasi alkaa olemaan kyllä vähän kriittinen, että katsotaan nyt mitä se oikeesti. Se taitaa olla vieläpä aika kuuma tuo. Joo, se on aika lämmin. Voi ei. Tietää mittaustuloksille huonoa. Joo, no, ei tää nyt niin. Siis me tähdätään tässä 18 milliä. Ja tämähän on nyt vahu. Tää on itse asiassa 18,98. Se on yllättävänkin tarkkaan. Nyt mä mittaan myös tän itse morsen, mitä mä yritän tässä matkia niin kanssa. Ja tää on taas sitten vähän reilu 18 milliä. Siis 3/100 yli. Ei oteta täyttä minkäs takia nyt tässä on joku liikkunut. Joo, oli. Ei oteta täyttä milliä siitä. Otetaan siitä. Jätetään se vähän niinku paksuus.
20 paksuksi jätetään se. Joo. Nyt mä pistän vähän syöttöä pienemmälle. Itse asiassa, ja nyt vähän savua tänne mukaan. Nyt täytyy savuefektit saada aikaan. Mä yritän nyt saada siihen jonkinnäköisen pinnan. Mä en usko, että tää nyt itse asiassa sen parempaa pintaa tekee, mutta katsotaan. Tää voi ruveta vinkuun muuten nyt, kun tässä on paljon pienempi syöttö. No kyllä se ainakin näköjään on parempi. Mä vedän vähän ulos tuolta noin. Se on siinä. Se ei näytä itse asiassa lainkaan hassulta tuo pinto. On se aika hassu. On se hassu. Paljonkohan meillä on, mitä luulet? Ei se kaukana totuudesta muuten ole. Tässä oli sen poran toi halkasi. Ja tää on nyt no. Tää on 13,15. Et sellaista. No, mitä 18,15. Eli se on vähän paksumpi, mitä sen piti olla. No niin pitikin. No seuraavaksi mä taas siirrän teidät tonne parvelle ja sen takia, että näette mitä mä tässä teen, koska tässä nyt lähtee se varsinainen kartion tekeminen. No niin, nyt teidät on sijoitettu sinne parvelle. Eli se mitä mä nyt seuraavaksi teen tässä, niin mä itse asiassa viilaan tämän kielen muodon oikeaksi. Mä käytän tämän testaamisen, tämän sorvaamisen aikana, niin tässä on tämmönen Morse 2 kautta Morse 3 adapteri. Eli tää pitäisi mennä nätisti tonne sisälle, mutta se ei mene, kun toi meidän kieli on tiellä. Eli se kieli täytyy saada sen muotoiseksi, että se mahtuu tuohon loveen. Ja tämän voisi tehdä jyrsimässä, mutta mä teen tämän tässä ihan viilalla siitä yksinkertaisesta syystä, että sulla ei varmaan välttämättä ole jyrsintä. Tää on sorvin kanssa pelaamista, joten viila.
No niin, kyllähän siinä vähän viulaviuhu. No seuraava sitten operaatio on laittaa niinku pysäytykset kuntoon. Eli tätähän tehdään huippukelkalla. Eli mä ruuvaan tämän huippukelkan niin pitkälle, kun se menee tuohon suuntaan. Nyt se on siellä. Sen jälkeen mä kosketan tuolla terällä tuonne takapintaan. Joo. Jos vähän takaisin. Kokeillaan vähän, että siellä on tilaa. Vau, meillä on 3 milliä siellä tilaa. Okei. Eli kosketan vähän sitä. Ja sen jälkeen mä lukitsen tämän itse kelkan tähän kohtaan. Niin että se ei siirry tuosta enää mihinkään. Koska kaikki syöttöhän nyt tehdään itse asiassa huippukelkalla. Okei, no nyt meillä on pysäytys kunnossa. Se pysähtyy ennen kuin toi menee leukoihin. Jes, siinä on suurin piirtein nollakin vielä. No, että me nähdään miten tää homma edistyy, niin työkappalehan, tai ei välttämättä, mutta mä mustaan tämän. Opas tää alkaa olemaan loppu tää. No, kyllä tuostakin näkee. No. Ja sen jälkeen mennään huippukelkalla johonkin kohtaan ihan tähän päähän. Näin. Ja kosketetaan sitä. No, missä? Siinä. Okei. Mä laitan tänne 0. Mennään 0,25 milliä kerrallaan, ei sen enempää. Ja tätä tosiaan joutuu syöttämään käsin. No niin, mä jo tuossa vähän kokeilin, elikä tää on nyt niin, että kun tän laittaa tänne, niin se jää tohon tommosen, se on varmaan 0,3 milliä vielä pitää ottaa halkasijasta pois, niin sen jälkeen ollaan perillä. Eli tässä auttaa juuri nämä mustat viivat, että näkee, että paljonko se aina etenee yhdellä rondilla. Niin nyt on helppo arvioida, että se on noin 0,3 milliä pois halkaisessa. Ja mä laitoin ylös tähän niin tämän nollapisteen. Se lienee tuossa. Katsotaan onko. Oh. Kai se on siinä. Oh. Eli 0,3 olisi nyt sitten.
Mä luulen, että mä laitan siihen jopa öljyä nyt tällä kertaa vähän. Mä haluan tähän nimittäin aika hyvän ton pinnan. No niin, katsotaan miten tässä käy. Niin 0,3. Kas niin. Nyt mennään. Nyt mä syötän paljon hitaammin mitä äsken. Hyvin paljon hitaammin. Kiinalaisessa sorvissa oli se etu, että siinä oppi syöttämään käsin, kun siinä ei ollut kunnollista konesyöttöä. Ja se kyllä koulutti tähän hommaan. Sitten taas laitetaan 0 tänne asteikolle, että mä osaan tulla takaisin tuohon, jos tarvii. Tän pitäisi olla valmis. Ei tässä enää pitäisi mitään muuta olla kuin vähän santapaperia päälle ja sitten se on siinä. No, mutta katsotaan, minkälainen meidän Morse 2 on. Ainakin se näyttää Morse 2, en mä tiedä onko se, mutta se näyttää kovasti Morse 2. Yes. Täällä on vielä 5 millin rako. Mut mä luulen, että... Oi vitsi, ei olisi pitänyt. Noniin. Se on ainakin tosi hyvä kartio. Onneksi siinä on kieli. Hyvin tarttuu kiinni. Mäpäs katon täällä meidän malliporalla, että mahtaako se, missäs meidän mallipora nyt on. Mä oon hukannut mun mallipora. No, otetaan tosta joku. Toi on aika hyvän näköinen. Tää on itse asiassa juuri se on. Ei kun tässä on saman verran. Okei. Eli nyt kun tämmöisen poran laittaa tänne, niin tämähän jää vähän ulos tästä. Tää jää itse asiassa ihan saman verran ulos. Ja tää on periaatteessa, nyt se on hyvä. Se on hyvä! Okei. Seuraavaksi vähän santapaperia siihen. Ei paljon. Mistähän mä löydän? Tossa on jotain. Mä haluaisin sellaista tietynlaista santapaperia. Tossa nyt on jotain. Joo. Tää on 240 paperia, että tällä kun vähän nyt lähtee vähän vielä pinnasta pois tämän kanssa. Kappas. Otetaanpas tuo terä pois tosta. Meinasin teloa itteni ton terän kanssa. Ei suinkaan sen takia, että tää olisi kieputtunut tonne, vaan siksi, että toi terä meinasi pistää mua. No nyt. Joo, hyvin kyllä meinaa ottaa mukaansa toi. Wow. Verta ja vaarallisia tilanteita. Okei, katsotaan nyt sitten. Missä se meidän... No niin. Veinkö mä pois sen testihärveni. Ja tossa on nyt ainakin yksi. Tän pitäisi olla nyt valtavan hyvä. Ja onkin. Se meni muuten vähän millin verran syvemmälle ja on tiukka. Joo. Tässä voisi nyt tehdä sen, että tsekkaa tän niinku... Aha, se tuli noin helposti. Tsekkaa tämän jonkinnäköisellä
niin kuin värillä, mutta tämän kielen takia se ei ole kauhean helppo homma. Ja voi vitti. Ja kieli toimii hyvin, koska tämä pyörii vähän. Eli se ei niin kuin nikelly mistään kohtaa sen kielen kanssa. Eli nyt jos mä naputan tuon tosta tonne tolla tavalla, niin sitä ei käsin sieltä enää saa pois. Jolloin joutuu käyttämään tätä kiilaa. No, se muuten oli aika tiukassa. Ja. No, siis mähän en tee mitään tällä morsekartiolla. Tässä on semmonen pikku juttu. Tää on mulle täysin tarpeeton. Kunhan nyt tein morsekartion tässä. Joo, eli tällä tavalla saa ihan sanotaan edullisessakin sorvissa tehtyä kartin. Se missä tää sitten rupeaa tökkimään ja homma ei onnistukaan yleensä on se, että tämän huippukelkan se, että kuinka pitkälle se kulkee, niin se ei riitä. No Morse 2 nyt yleensä riittää, tää ei joku ehkä joku vajaa 10 senttiä. Tässä on näinkin, tässäkään sorvissa huippukelkka ei lopulta kulje kuin joku 14 senttiä tai jotain, ja se on jo niin äärirajoilla kuolla ja voi. Joo, mutta se. Tässäpä tämä. No, mitähän me nyt seuraavassa jaksossa sitten keksitään nyt kun on onnistuttu kääntää kartio. Mä toivon, että laitatte kommentteihin jotain asioita, jotka askarruttaa sorvista, miten ne tehdään helposti. Ei sitten mitään hemmetin kuusikulmaisia muotoja tai muuta vastaavaa, niin niitä mä en lähde tekemään sorvissa. Mutta sorvissahan voi tehdä vaikka epäkeskuja esimerkiksi. Toki mä käytän jyrsintä niiden tekemiseen, sen saa tarkemmin siellä. Mutta kyllä sorviakin voi käyttää siihen. Yeah. Seuraavassa jaksossa ehdottakaa, jos ei, niin mä päätän itse, mitä siellä on.